live takas päällä. Netissä ei ole mitään vikaa. Ja nyt on optimizeit päällä, että pitäisi varmaan ainakin olla niinku... No kun sä oot olla yksinäisesti tilassa, että sä oot yksin, niin katsotaan. No, mä kerkesin jo lähteä siitäkin. Ei kun sillä mä tarkoitan, että sä oot tollanen alue. Katsotaan se Sevi-striimissä. Mutta striimissä siinä on aina se viive. No tää niin, näyttää niin nyt on. aika hyvältä. Hyvältähän tää taas näyttää. No niin, tuus tekee Mind Questin. Joo. Kyllä se nyt näyttäisi toimiva. Vai Fighteri, miltä se sulle näyttää? Tällä hetkellä se näyttää ihan mainiolta. Joo, mä laitoin nyt noin optimoidut asetukset käyttöön, niin toivotaan, että niillä nyt menisi sitten paremmin. Mä en kattonut, mitä se antoi bit reitti. Niin, paljon se nyt on. Mä en jäänyt sitä siihen tutkimaan, sen takia mä ajattelin, että se ehkä nyt olisi sitten hyvä. Toivotaan, että se jaksaa pitää pintansa. No tässä, jos sä et ole koskenut siihen ollenkaan, niin sit siinä on just semmonen, että sulla ei ole mitään hätää. Älä sille puhu, se ei oo My Story, me tekee kato joo. Noi liivmeitit on ihan hyvä avata. Joo, mä nappasin sen nyt siitä, mut joo, se on tuolla. Se on siellä vastaajemmalla. Joo. Mutta nyt kun tapahtuu alueella enemmän pelaajia, niin nyt ainakin ihan näyttää ihan smoothille. Joo, no hyvä homma. Näyttää ainakin ihan normaalilta. Ehkä siinä sattuu vaan sitten joku häirä. En osaa sanoa, minkä takia se yhtäkkiä rupesi pätkimään. Häiriö. Pieni ja häiriö. here we go, diaesitus. Ai oli, se tuli takas. Mitä helvettiä, onpa ärsyttävää. Hienot 10 freimiä sekunnissa. Joo, kauhean mielekästä. No, nyt se taas näyttää normi. Miksiköhän se katkoo? Siis, heti kun siinä alueella on enemmän vihollisia, kyllä, kun tuossa alueella oli sun ympärillä vihollisia, heti siitä jälkeen se alkoi pätki. Ja nyt kun taas ei ole, niin se on ihan normaali. Joo, se on vähän huono juttu, että Sun äänikin pätkii. Pitäisikö mun koittaa vaihtaa sit? Käypä vaan kattoo. Käy vaan tarkistaa, sä näet sen bitrate vaikka sulla streamin päällä. Mistä se nyt näkyy? Jos mä käynnistän ton OBS-ikkunan, niin multa häviää äänet sitten. Mä kuulen kyllä teidät kaikki, mutta te ette ilmeisesti kuule mua. Sun ääni ei kuulu vai? Niin. No, what? Et tommosen pitäis vaikuttaa millään tavalla. Niin, se on äärimmäisen omituista. Tai sitten mä voisin tehdä sillä tavalla, että Mä sanon sen nyt. Eli sä meet sinne, mikä on sulla Streamlabs OBS? Joo. Okei, sitten on helppo. Sä meet siellä, missä on ne asetus siellä ihan vasemmassa alakulmassa. Joo. Siellä on semmonen kuin Output. Emo, näet sä punahilkka ja suden vuosi. Kun streaming, siellä lukee video bitrate. Miksi sä viet sen pois? Emo. Sitten Mä sitä minkään vie. Mä vaan teen näitä. Se on 6 tonnia tällä hetkellä. Sit se ainakaan bitrate se pitäis olla. Hyvä kevättä rinnossa. Joo. Kyllä sanoa, että nyt on juoksu aika. Okei. Mikä on sun encoder? Siinä kun on encoderissa 3 vaihtoehtoa. Software X264, Hardware NVENC tai Hardware NVENC New. Mulla on se ny siinä. NVEC joku ny. Okei, pidä se normi, se joka ei ole new. Se new on vaan kun se on vielä beta-vaihe. Eli mä vaihdan sen pois nyystä, mut sit mun pitää taas katkaista striimi, se ei anna vaihtaa niitä suoraan tosta. Joo,
Kyllä joo. Pitäisköhän mun vaihtaa pois toi... Okei, sitten No, kun joo. sä menet sun kohtaan video. Mikä on sulla sun downscale filter? Se on pikupikki 16 jotain. Eli bicubic sharpened scaling 16 samples. Joo. Okei, no se on ihan hyvä, koska se on semmonen aika basic state. Ja sit sulla on varmaan outputti, mikä on streaminkin mukaan 720p 60 fps. On joo. Eli mun pitäis katkaista... Mikä on sun base canvas resolution? Varmaan 1080p. Joo, se on 1080. Sit mä en näe mitään ongelmaa. Niin ainoastaan se mitä siinä oli se, että siellä on se... Mikä on sun output mode? Kun sä menet takas sinne output-alueeseen, missä on se video bitrate, niin siellä mikä on sun output mode? Sul pitäisi olla semmonen kuin sim. Mä kutsun iso paasut takaisin meidän ryhmään. Joo, siis mikä se oli sieltä? Eli settings, output ja output mode. Joo, mä vilkasin äkkiä vielä se. No niin, me ollaan samassa tehtävässä. Otetaan tuo nyt tosta kaikki. Sulla pitäisi olla semmoinen kuin simple. Niin no jos on, että kustannut on ehkä turha, että 7. Mulla se näyttää tossa advanced. Laita simple. Ei Joo. ihme, että sulla kyse. Joo, no mä voisin tehdä sit niin, että mä katkaisen sen nyt kokonaan. Joo, ja sit mä sanon sen, jos sä sitten laitat, niin sit ehkä laitat